monta sitä ollut 4 vai 5? 4. Just kärkäsin sanoa. Ja sitten sä kaikki on ollut niinku ihan jäädessä. Komispäinen se oli. Näen, tässä on plus ja miinus, mutta meneekö nää niinku... Nyt sä vähän koittaa. Hei, nyt sä teet. Hei. Saadaan lainaa leviä, niin käydään kävelemässä. Levi. Sitten aloitetaan leikkiä. Eli voi kirjoittaa polttimen kalvokonnasta ylös vaikka vielä hukkukannasta. Ja niin antaa sitten joo, se tehdään pois. Eli nyt katukkaa 2 kertaa maata pitkin ja sitten heitä muuta. Päästä koira vaan ensimmäiseksi siihen. Ledi. Juu, tässä saat toki kutsua, että se näkee. Eli 2 kertaa maata pitkin otetaan uudestaan. En ollut vielä ihan varautunut. Ja kato mua samalla silmiin kuin heidät. No ja heitä takas vielä. Hyvä, kutsu ja kehu vaan. Hieno, hyvä. Hyvä, ja sitten otetaan sama leikki vielä uudestaan. Kirti. Hyvä, heitä vaan sitten. Otas vielä uusiksi. Ota vielä uudestaan. Hienosti. Kova. Kirti. Saatko kuvata vaarallisia tilanteita? Sitä, mutta näitä on vähän ilmassa, jos sulla on se ja sitten heitä mulle. Niin se näkee. On joo. Ja sit kunnolla nousit. Ja heitä vielä. Hyvä, kutsu vaan ja kehu. Joo. No niin. Hyvä. Hyvä, pidä Minulla kyllä nyt vähän riivä, siitä meni tokkiluusi. jätetään niistä taisteluita. Tästä vaan. Hyvä, kutsu vaan ja kehu. Hieno, hyvä. Kyllä lailla. Kyllä mä sit koitan taas patita mulle.
Kävele puolen väliin haalarin. Kävele kasvokkain haalarin kanssa halautetaan. Voit mennä kyykkyyn ja rapsutella maata ja kutsua koiraa sinne katsomaan. Ja kehu sitten rauhallisesti. Hyvä. Hienosti. Sitten vaikka tulla tänne, niin otetaan ohituksen. Ja meidän haalarin oikealta puolta tonne punaiselle kepille ja toista puolta takaisin. Ja sitten vaan mennä. Kävele puoleen väliin rähinälaisesta kohti. Kävele räminälaitteen viereen. Voit mennä kyykkyyn ja kutsua ja houkutella koiraa siihen. Ja sit kehu vaan. Hyvä. Kehu vaan kunnolla ja sit voit tulla tänne. No ja sitten otetaan ohituksen. Thank you.
vielä käyty tosissaan. Tässä on oikein ymmärtänyt vasemmalle. Haluatko toisen? Tikkuus tänne, että tuu. Hieno läni! Hieno, taitava! Sitten voit antaa sitä pakata mulle, jos haluat käyttää sitä omaa, niin nyt voit ottaa sen. Ja sitten me leikitään silleen, vaikka ammutaan, niin jatkot vaan leikkeissä. Ja pitkä talle. Sitten voit ottaa vielä matkaa ja leikkiä koko loppuun. Sitten on kaikki Joo, ja varmaan niin tämmöinen niin yleiskuva koirasta, niin semmoinen niin pieni epäluuloisuushan sillä alkoi jo tuossa ihan alussa käsittelyssä. Se vähän jäi päälle, että aina kun se tuli meidän lähellekin, niin vaan karvat vaan nousi pystyyn. Se vähän niin kuin semmoinen niin epäluulo. Ja se tuli esille sitten taas uudestaan oikeastaan haalarilta eteenpäin, että se niinku rupesi epäilemään vähän kaikkea ja kaikkea, että mistä tulee mitäkin. Ja semmoinen niinku, ja sehän on vaan niinku koiran nuoruus, se on nuori koira ja se semmoinen mikä niinku
se tulee iän mukaan sitten, kun tulee sitä varmuutta ja niin kuin kasvaa ja tulee kokemuksia ja kaikkea, niin sehän on varmaan semmoinen, mikä nyt kasvaa pois. Ylipäätänsä semmoinen niin kuin sosiaalisuus, niin sun koira on sosiaalinen, se ottaa niin kuin vieraaseen henkilön kontaktia positiivisella tavalla silloin, kun sitä ei mennä läpi. Se ei kauheasti tykännyt siitä. Kyllä se antaa käsitellä ihan niinku, mutta se katsoo kovasti niinku Tiinaa siinä, kun Tiina käsittelee ja sille tuli jonkunlainen kurnutus kurkusta, mutta en me sano, että oliko se niinku edes murinaa, mutta vähän niinku semmonen, niinku, että nyt riittää. Nyt mä päätän, milloin minuun kosketaan. Et vähän semmonen, ei ole tottunut. Niin aivan, että sekin oli uusi tilanne. Kyllä. Mutta sitten taas niinku justiin tämmöisissä kontaktinotoissa etäleikkiä niinku erittäin positiivinen. Ei se sitten niinku mitään siitä niinku välittänyt sitten enää. Ja aaveet oli ainoa, mitkä jäi päälle. Sen oli tosi vaikeaa päästää se. Että vaikka se kävi niitä nuuskasemassa, niin sekään ei niinku auttanut enää. Tosiaan taka-ajoon lähti lujaa. Ensimmäisellä kerralla se vähän niin kuin pysähtyi ja muisti, että aijaa, mä en saanut lähteäkään. Ja sitten se lähti kuitenkin. Ja toisella se lähti ihan suoraan ilman mitään muistoa siitä, että joku olisi koskaan kieltänyt mua lähtemästä mihinkään. Välillä koirille jää päälle semmoinen niin kuin kielto justiin, että ei auta se yksi askel eteen. Aktiviteetissa niin sulla on todella rauhallinen koira, eli sehän silloin kun ei tapahdu yhtään mitään, niin sehän istuu sun vieressä. Ihan siinä niin kuin ennen sitä 3 minuuttia, ennen kuin se oli loppu, niin se oli lähtemässä vähän niin kuin seikkailuille. Et sit niin kuin kärsivällisyys niin kuin loppu, mutta se jätettiin 2. ja se tarkoittaa sitä, että koira on tarkkaavainen, mutta erittäin rauhallinen. Katsotaan koiran uteliaisuutta, niin haalarilla, kun sä menet kyykkyyn ja kutsut koiran, niin sit se tulee. Sama juttu oli myöskin äänellä. Menet kyykkyyn ja kutsut koiran. Se ei niinku itsenäisesti, se tarvii sun tukea siihen ja se saa hyvää tukea sulta niinku siihen, että se ottaa sulta myöskin vastaan sen tuen. Sitten taas aaveilla, niin siinä ei riitä aikaa. Et se vaan niinku, sille jäi päälle niin pitkään, että niinku ne ajat on, ne 15 sekuntiset on niinku mennyt jo siinä ennen kuin koira sitten loppujen lopuksi niinku sillai tarpeeksi hyvin ottaa ja päästää sen. Sitten kun katsotaan pelkoja, peloteltiin tosiaan siinä haalarilla, niin sehän säikähti sillä lailla, että se käänsi selkänsä ja juoksi vähän matkaa pois. Kuitenkin alle 5 metriä. Sitten taas äänellä, niin siinä se vaan käänsi pois katseensa ja niin kuin, ei kääntänyt pois katseensa, vaan teki vaan pienen väistön sitä ääntä kohti. Ja sitten taas pelko aaveilla, niin se meidän iso aave oli vähän jänskä, niin sitä piti vähän niin kuin peruttaa ja sivuttain mennä välillä. Mutta sitten se kyllä meni eteenkin päin sen jälkeen. Mutta kuitenkin semmoista niin kuin pientä niin kuin välimatkanottoa siinä oli. Puolustusta ja aggressiota, kun katsotaan, niin etäleikissä ei minkäänlaista. Haalarilla sillä oli karvat pystyssä, mutta ei se sieltä syvää tullut kuitenkaan. Ei siinä ollut niin paljon painoa siinä niin kuin itse niin kuin haukussa ja niin kuin murinassa. Et murinaakin oli niin sen verran vähän, että se oli enemmän semmoista haukkua, hälyhaukkua ehkä. Mutta kuitenkin karvat pystyssä ja sillai niin kuin yritti kyllä niin kuin sillai, nyt riittää tämä pelottelu. Sitten aaveilla niin sama juttu siinä. Ei siinä ollut sitä painoa. Et kyllähän se niinku ääntä pitää, niinku, mutta ei siellä ole niinku semmoista aggressiivista niinku, kauhean uhkaavaa niinku, painoa siinä. Että et siinäkin huomaa niinku, koiran iän ja niinku, se en tiedä mitä sieltä kasvaa. Et se on niin nuori koira. Mutta tänään se ei ainakaan niinku, sillä niinku, painavasti sitä näyttänyt. Jäljelle jäävät reaktiot, eli sun ohitukset, mitkä sä teit sekä haalarilla että räminällä,
niin sillä ihan selkeästi jäi päälle vähän se pelko. Eli niissä ohituksissa ihan selkeästi näkyy, että se päälyyli sitä, se teki niitä väistöjä, se nopeutti tai niin kuin askeleensa justiin niin kuin haalarin kohdalla ja räminän kohdalla. Ja sitten taas kiinnostusta, silloin oli yksi kiinnostus haalarilla, mutta ei ollenkaan minkäänlaista kiinnostusta sitten niin kuin äänellä. Leikki alussa ja lopussa. Koira on aika tyhjä tällä hetkellä ja se näkyy myöskin leikissä. Sillä oli niinku, kyllä se katteli teidän leikkiä, se yhden kerran jaksoi jopa juosta teidän välissä, mutta sitten sen jälkeen se niinku seurasi, että okei heititte, mutta sitä kiinnosti kuitenkin hakea se vielä. Tarttuminen on ihan sama kuin alussa, mutta se intensiteetti siinä leikissä oli kyllä paljon laimeempi. Et sen verran niin haalarista eteenpäin niin koira on niin tyhjentänyt itsensä ja tehnyt kyllä kaikkensa sekä pysäyttääkseen että suojellakseen sua. Sitten tuli laukaukset. Otetaan vielä ensin, miten koira tarttuu esineeseen. Tällä koiralla on Tiinan kanssa taistellessa, niin sillä on... Meinasin sanoa, että täysote. Joo, sillä on toispuolinen täysote ja toisessa sillä ei ollut täysote, mutta se ei vaiha minkäänlaista puruotetta koko sen taistelun aikana ja se vetää vastaan koko ajan. Elikkä tämähän on perinnöllistä. Laukauksissa kuuro. Ei kuule. Ei minkäänlaista reaktiota. Ei leikissä eikä myöskään passiivisessa oskuudessa. Sillä silmät kääntyi leikkiessä. Joo, kyllä. Mutta ei mitään sen enempää. Emme nostaneet ruksia sen takia. Kysymyksiä? Eipä oikeastaan ole. Se oli aika tyhjentävää. Joo. Pitää katsoa myös videolta, miltä se näyttää. Joo, ehdottomasti. Ja sitten seuraille, tuossa on ne ruksit ja selitykset ja sitten jos aina ei niinku löydy se oikea sanamuoto, kun sä tiedät, että mun koira teki niin ja näin, niin sitten se on se vahvuus. Kuinka vahvasti se pelkäsi esimerkiksi, tai kuinka utelias se oli, kuinka vahvasti se oli, tai intensiivisesti. Kiitoksia, että kävit. MH suoritettu, etkä saa tulla uudestaan tämän koiran kanssa. Saat sitten hankkia uusia. Hyvä. Sä olitkin tämän päivän vimppakoira kuule. Sä olit tämän päivän vimppakoira kuule. Joo, hieno oli. Se oliko vähän rankkaa? Oli vähän rankka tämä meidän Linnanmäki täällä. Oli vähän rankka. No.